Morjesta ja tervetuloa taas kanavalle. Mennään käymään nyt äkki salilla. Siinä on Rymättylässä ja tehdään taas treenejä. Perjantai oli kova maastavetotreeni, niin se painaa vieläkin, mutta koitetaan kuitenkin. Tänään olisi tiedossa säkkien heitto, käsin paino ja koitetaan ehkä nostaa säkki olkapäällä. Käsipaino ja säkki olkapäällä on semmoiset kaksi lajia, mitä olisi siinä nettikarsinnassa European Strongest Man kisoihin. Niin mä vähän kokeilen. Jos käy semmoinen hyvä tuuri, että mä esimerkiksi nostan tänään 100 kiloa käsipainoa, niin sit mä koitan karsia, koska siinä on joku kuukausaika karsi vielä, niin sit mä tiedän, että mä pystyn sen 110 kiloa nostamaan kuukauden päästä. Silloin ehkä jo pääse karsinnasta läpi, en tiedä. Mutta joo, 100 kiloa pitää vähintään nostaa tänään, että mä edes niinku ajattelisin, että mä voisin mennä sinne. Ei mitään, otetaan Manu kyyti ja mennä salille. No niin, nyt ollaan lämmittelty ja ensimmäinen laji onkin sitten toi säkkien korkeusheitto. Eli heitetään toi rima yli. Mä teen tästä semmoisen nopea treenivideo, että kuvataan vaan semmoiset tärkeimmät nostot. Katsotaan, miten menee tänään sitten. Se on 120 kiloa alkaa olla Suomessakin jo niin avoimessa. Mikä? Niin painoluokka. Aika pitkälti. Eikö sitten ole joissa? Helppo. Reilusti yli. Toinen vaan perä. Heitä vaan toinen. Toinen vaan perä. Noniin. Painavampi meni yli. Jos se ei ole iskipäin. Tiukka vaan kroppi. No niin. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you can now replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. No niin, treenit on tehty. Miten sulla kulki? Mulla kulki ihan hyvin. Että toi siinä ekaa kertaa säkkiä heiti ja 22-kilonen säkki meni riman yli. Joo, se on 4 metriä 30 senttiä oli vissi korkeus, eikö ollut? Sitä luokkaa. Ja eka kerraksi mun mielestä tosi hyvä suoritus. Ja ensimmäiset, mä en kuvannut niitä ensimmäisiä tietenkin, niin ensimmäiset heitot, ne olit, meni tähän sinne, mihin menit. Sanotaan ensimmäiset 3 heittoa, mutta sen jälkeen rupesi kulkemaan. Siinä välissä oli pari heittoa kanssa vähän huonompaa, mutta yllättävän hyvin heti kulki. Näkyy kyllä, että sulla on jo semmoinen moukaritausta, että on räjähtävyyttä. Joo. Tietenkin pitää saada niitä toistoja alle vielä. Itsellä meni 28 kiloa siitä samasta yli. En ole kanssa pitkä aika tehnyt ja ihan hyvä. Olen kanssa tyytyväinen. Sitten sen jälkeen mä kokeilin käsipaino, siinä oli 95 kiloa siinä videolla. Nousi, videolla näkyy, että kohtuullisen hyvin nousi, mutta mä sanon, että siinä oli maksimissa 5 kiloa varaa. Että 100 kiloa käsipaino olisi, uskon, että 100 kiloa olisi vielä noussunut, mutta ei kyllä enempää. Kyynärpää sattui, en tiedä miksi.
No, se siitä. Tyytyväinen kans. Ja sitten kokeilin säkki olkapäällä. Videolla 160 kiloa nousi olkapäällä. Kans hyvä. Sä koitit sitä blokkia. Mä tein blokkia jo 65 kiloa. Sitä perustoistoa vaan siihen niin kuin rinnalle ottamiseen, että se joo, on se kaikkein haastavin. Pari kertaa rinnalle ja kolmannes ylös. Joo. Semmoinen, että se rinnalle ottaminen, koetetaan nyt hänellä uutta tyyli, että saada niinku suora kätet alle. Joo. Sanotaan näin. Ja tämä toimii aika hyvin mun mielestä. Että tämä on hyvä tekniikka. Mm. Ja sitten sieltä ylös. Joo. Ja sitten sä loppu teki kivi pikkasen ilman pihka, sitä ei kuvattu. Joo. Joo, siis mä mietin, että itsellä kulki aika hyvin, että jos mä ehkä kuukauden päästä koitan kuitenkin karsisia European Strongest Man Gamesille. Että jos saatais se käsipaino 110 kiloa, siellä on sitten 60 sekuntia 140 kiloa säkki olkapäällä. 4 kertaa ehkä, jos sai se olisi hyvä. 5 on ihan maksimi, koska 60 sekuntia on vaan aika. Ja sitten maastaveto akselilla maksimi 3, en tiedä. Katsotaan, jos maastaveto rupeaa kulkemaan näin hyvin, kun se nyt on 340 kiloa, 350 kiloa ehkä 3, niin se olisi kyllä aika kova jo akselilla. Se on haaveillut, mutta en tiedä. Sillä mä uskon, että voisi jo päästä sen karsinnasta läpi. En tiedä. Mutta joo, me jatketaan taas keskiviikkona treenejä. Yes. Joo. Noin, nyt olenkin kotona. Ja mennään oikein siihen otsikko tai sitten päiväaiheeseen, että miten paljon on vaikuttanut se painon nousu, sanotaan suoraan sitten lihominen, mun niin kuin muuten arkielämä. Tai muuten, siis niin kuin elämä, mitä on sen vaikuttanut. Mä olen lihonnut nyt, mä olen semmoinen 140 kilo tällä hetkellä. Noin kuukaudessa 8 kiloa on tullut lisää. Mä ajattelin, että se tulee vähän nopeammin, koska mä olen tosi, siis mulla ei ole mitään ongelmia yleensä ottaa niin kuin paino lisää, että se tulee niin kuin tosta vaan. Mutta alku on aina ollut semmoinen, että silloin kun mä ajattelen, että mä rupen nyt nostamaan painoa, rupen syömään enemmän, niin silloin se onkin, että ensimmäinen viikko se voikin mennä toisinpäin, eli paino laski, niin kuin kävi nytkin. Mutta sitten se jossain vaiheessa kuitenkin rupeaa nousemaan. Mä ajattelin, että se nousee nyt nopeammin. Mutta joo, 8 kiloa, 7-8 kiloa on noussunut. Prosenteissa se ei ole, ehkä ole niin paljon, mutta se kyllä näkyy naamastakin heti. Ja itse asiassa tuntukin. Varsinkin työpaikalla, että töitä tehdä on paljon vaikeampi. Että semmoinen niin kuin, silloin kun istut siinä autossa, mulla on semmoinen auto, mulla on semmoinen työ, että mä fiksan autoja, kiilotan päältä, pinnoitan, vahan, sisältä pesen, ulkopuolelta pesen, kaikki semmoisia juttuja mä teen, niin ja sit kun pitää istua niin kuin sisällä ja penkkien alta pestä ja siivota ja tehdä, niin se on paljon vaikeampi. Huomattavasti. Niin sanotaan sitten plussat ja miinukset siinä. Tällä hetkellä mä sanon itse asiassa, miinuksia on kyllä niin kuin terveyden kannalta on siinä, melkein voisi sanoa, että pelkkä miinusta. Töissä on vaikeampi olla. Tällä hetkellä muuten ei ole kauhean vaikea, että kyllä mä niin kuin muuten jaksan olla, ei se siihen vaikuttaa, muuten liikkuminen. Huomaan, että mun mielestä verenpainot on pikkasen noussunut, vaikka se ei ole kuin 8 kiloa noussunut tällä hetkellä. Ottako huomioon siitä, että mä olen 140 kiloa tällä hetkellä. Että se on ihan eri, jos semmoinen 70 kiloa painava mies nostaa 8 kiloa, niin se on ihan eri kuin mä, kuka mä olin 132 kiloa, kun mä rupesin lihomaan mun mielestä, ja nyt se on sitten 140 kiloa. Eli varmasti se verenpaineet on pikkasen noussunut, en ole mitannut, mutta joo. Sitten kun mulla on toi uniapnea, niin sekin pahentui. Onneksi mulla on toi uniapneakone, että se helpottaa tosi paljon. Silloin kun mä joskus parhaimmilla tai huonommilla, mä olin 165 kiloa, niin se oli aivan käsittämätön huono olo silloin. Ja silloin mulla tulikin toi uniapnea kanssa, niin huhhuh. Miinuspuolella vielä varmasti se, että raha menee
paljon enemmän ruoka, koska nyt mä olen syönyt paljon paljon enemmän ja se kyllä huomaa, että raha menee enemmän. Mä kyllä nyt olen vaihtanut siihen, että mä olen syön niin kuin, tosi paljon kanan koipireisiä ja semmoisia, niin ne maksaa vähemmän, mutta silti niitä tulee syöty aika paljon kuitenkin. Sitten vaatteetkin on semmoiset, että mä olen nyt viime aikoina ollut semmoinen talvisin semmoinen 130 kiloa, 125-130 kiloa siinä vaiheessa, siinä niin kuin välissä, ja sitten kesäisin 140 kiloa. Ne vaatteet, mitä mä talvella kannan, tai siis sanotaan farkut tavalliset, tai sitten itse asiassa työvaatteetkin, mä huomasin nyt, että ei siinä paljon aina kasvuvaraa ole, että kesäksi, no onneksi mulla on kesävaatteet erikseen töissä, niin ne olisi muuten pakko vaihtaa, koska ei ne mahtuisi enää jalka eikä selkä. Että senkin huomaan, että siinä vaatteet täytyy vaihtaa kohta. Ei vielä, mutta silloin kun mä ajattelin, että mä olen kesällä 155 kiloa, niin tosi paljon vaatteita ei mahtu enää selkä varmasti. Niitäkin täytyy sitten katsoa jostain. Ja sitten muutenkin terveyden kannalta uskon, että melkein kaikissa, niin kuin, jos katsoisi veriarvoja, niin uskon, että ei se niin kuin kauhean hyvä ole. Mä olen kyllä verikokeessa käynyt kuukausi sitten. No, ei ollut kaikesta pahimmat. Ei ole nyt tämä vuonna kauheasti, mitä aika vähän on juotu niin kuin alkoholi. Ja sen huomasi itse asiassa maksa-arvossakin, että maksa-arvot olivat kohtu hyvät. Muuten ne on ollut aina pikkasen koholla. Oho, jotain suussa. Joo, kolesteroli oli korkea. Itse asiassa sekin oli laskenut mun mielestä. Mä olen nyt pikkasen sitäkin puolta parantanut. Niin tietenkin kun nyt ruokamäärä itse asiassa on noussunut, niin se kolesterolikin voisi nousta, mutta mä olen sen ottanut huomioon nyt, että kun mä ruokamäärä on noussunut, mä olen semmoisia, sanotaan kananmunakeltuaisiakin, pikkasen niin kuin ottanut vähemmäksi, että saisi se kolesteroli pidetty kuitenkin kohtuullisena. Ja myös semmoista juustoa en syö niin kuin kilotolkulla päivässä, ja siis maitonkin mä olen vaihtanut tavallisesta punaisesta maitosta siihen, mikä se on 2%, eli sinisen maito, ja niin kuin, semmoista niin kuin rasvaa pikkasen vähentänyt. Sitä tulee kyllä, koska se kokonaismäärä on tosi paljon, mitä mä syön, niin mutta sen takia mun pitää jostain niin kuin vähän leikata pois. Joo, mutta mitä mä sitten, aini plussapuolet. Voima on tullut ihan tolkuttomasti lisää. Siis heti siitä päivästä lähtien, kun mä rupesin syömään enemmän, se on, siis mä arvasin vähän, että, tai siis vähän tiesin, että silloin kun paino nousee, pitäisi tulla myös voimaa lisää, mutta mä en uskonut, että se nyt heti näin paljon tulee, että ihan eri olo. Ja mieliala on parempi kans. Silloin kun on välillä semmoinen sateinen keli, mua tosi paljon vaikuttaa itse asiassa keli. Jos on aurinkoinen keli, niin mulla on heti mieli semmoinen, wow, yes, hyvä fiilis. Sitten kun sata vettä ja on pilvistä ja tuule, niin tulee semmoinen olo. Mutta nyt kun olen ruvennut syömään enemmän, niin ei harmittaa enää ehkä niin paljon. Harmittaa silti, mutta ei ehkä niin paljon. Mutta mä meinasin, että se voi olla itse asiassa, ei ehkä siitä ruoasta, mutta se kun mä olen syönyt ruoka enemmän ja treenissä menee paremmin, ehkä se vaikuttaa just siihen mielialaan kanssa sitten. Mutta ne plussapuolet olitkin tyyli nyt siinä, että ei niitä kovin paljon ole. Mutta kun se yksi plussa, että siitä tulee niin paljon voimaa lisää, niin kai se on sitten sen arvoista. Mulle ainakin. Joo, siis en mä muuten tekisi sitä. Te haluatte varmasti tietää, miten paljon mä sitten nyt syön. Miksu, miten paljon mä syön? Paljon. Tosi paljon. Söit ennenkin paljon, mutta nyt niin sä haluat sitä kanaa ja riisiä, niin siinä on niinku, no okei, ne kanankoivet ei nyt ole paljon. Siinä tänään mulla oli 4 kanankoivea siinä. Ja sit sinne riisiin mä laitan semmosen niinku, et litra vettä, joku 5-6 desiä riisiä. Semmoinen niin kuin koko univuolinen käytännössä katsoen sitä riisiä, niin eihän se sulla kestä kuin tyylin päivää, vai? Okei, mä sanon, että
silloin kun mä itse tekin niitä kanaa, siis Miksu keksi aika hyvä juttu, että ensiksi paistat kanaa siinä uunissa, sitten lisät vettä, riisi ja sitten niin kuin paistat kaikki siinä sekaisin, niin riisistä tulee erittäin hyvä ja myös kanasta. Sitten mä rupesin itse sitä tekemään, mä aloitan sinne aina, sinne mahtunut yhtä kuin 4 kanakoipe mun mielestä. Se on joku yli kiloa vähän jotain kanakoipia. Sitten kilo riisi, siitä tuli sitten se riisi ja kana. Usein mä söin aamuksi vielä kanamunia, eli välillä iltaisin, ei nyt joka päivä, mutta silloin tällöin niin montako niitä tuli, 10 ehkä, joku semmoinen. Sitten 2 litraa maitoa siihen. Olen huomannut, että maito sopi mulle tosi hyvin. 2 litraa maitoa. Mitä? Ei, mä tuun kertomaan sitä jutun vielä. No. Aamuisin sitten vielä kaurapuura. Miten paljon? En osaa edes sanoa. Pistän näin, että siellä tulisi semmoinen keittolautanen niin kuin ihan täynnä. Sinne sitten hunajaa, pähkinöitä. Mitä mä vielä syön? Leipää. Siis kun mä tulen töistä kotiin, kyllä mä syön niin kuin leipää ja sinne juustoja ja kaikki semmoista. No sano. No kerro nyt, se on niin huvittava naama. No se oli niin hyvä, tuli vaan mieleen tuosta sun paljon syömisestä, kun meidän lapset halusi leipoa. Aika useinkin ne kyllä haluaa leipoa, mutta silloin ne halusi leipoa tiikerikakkuu. Ja semmoinen niin kuin ihan, siis että tulee yksi tiikerikakku ja sitten kun me oltiin niin kuin tehty se yksi, niin ne alkoi sitten sanomaan, että eikö voitaisiin tehdä toinen kanssa. Mä sanoin, että kyllähän tosta nyt riittää herra jestas, että ei sitä nyt niin paljon voi edes syödä. Ja sitten he olivat niin kuin, että please, tehdään toinen. Sitten mä olin, no tehkää sitten. Ne rupesivat tekemään ja sitten selvisi syy, että he halusivat tehdä toisen sen takia, koska Gunnar syö niin paljon. Niin. Mm-hmm. No joo, ja sitten mä syön tietenkin kaiken makeita siihen lisäksi, koska mä olen niinku riippuvainen siitä sokeristakin. Olen monta kertaa yrittänyt, että no, et mä en syö, mutta silti tulee syötyä. Ei mä, siis arkisin mä en syö kauheasti, mutta viikonloppusi, täytyy myöntää, menee kaksin käsin. Viikonloppusi sitten käytän testaamassa niitä ravintoloita, niin silloin tietenkin käytän yleensä 3 kebab-paikkaa testaamassa kerralla, tai 3 ruokapaikkaa testaamassa kerralla, niin sitten usein tulee 3 joko pizza tai kebab joku ranskalaisilla tai joku semmoisia annoksia syöty niin kuin yhdellä reissulla. Viikonloppun syömiset on niin kuin vähän semmoiset, mitä niin kuin sattuu, mutta kuitenkin. Koitan syötä silti paljon proteiinia ja näin, että ei kauheasti tulisi missä vaiheessa nälkä. Ja mä en edes muista, mitä mä sanoisin, mitä mä söin, mitä mä sanoisin ennen. Kai mä suurin piirtein sanoisin, että 2 litraa maitoa, siis yli kiloa vanha kuorma kanaa. Kanamuni, puuro. Ai no sitten niitä banaaneja, sit sulla on sitä, mä olen välillä ottanut sulta sitä maitorahkaisena. Miksi on se aika hyvä marka? Kreikkalainen jogurtti. Joo, miksi on vaihtaisi joku se rahkaisi ja kreikkalaisen jogurtit, mä olen välillä sitäkin syönyt. Ja ne on kyllä pieniä, joku 150 grammaiset paketit. Niin, et, no on se kuitenkin sieltäkin. Pähkinöitä, siis kaikki mitä saa käsin periaatteessa, et, tyyli kaikki menee. Mutta joo, koitan pitää näin, että tulisi riittävästi kans proteiinia. Aina voi olla proteiini enemmän, mutta mä uskon, että tästä tulee jonkun verran protskuja silti. Miten paljon, en tiedä, veikkaan 250-300 grammaa protskuja päivässä noin. Joo, no suurin piirtein nyt tiedätte, miten, mitä mä syön ja miten paljon mä syön. Että joo, sitä kanasta kanssa, että en mä nyt ihan joka päivä sitä kanaa syö. Että, nyt esimerkiksi oli S-Marketissa nautajauhelihalla joku hyvä tarjous, niin 10% nautajauheliha maksoi joku 7 € jotain, niin kyllä mä sitten ostin. Miten paljon? 4-5 kiloa kerralla. Me ei ole ihan hirveästi. Siis, joo, no, mutta takana tuosta tyyli laskesin näin, että katsoisin päivämäärä, mä ajattelin, että okei, että siihen mennessä se tulee ainakin syöty. Että ei tule niin, miten, miksi sitä sanotaan? Ei kyllästy siihen kanaa. Vaikka mä sanoin, että en mä ole tähän asti vielä kyllästynyt, mutta vaihteeksi, jos on semmoisia hyviä tarjouksia, niin kannattaa käyttää hyötyksi. Koska no, se rupeaa olemaan muuten taloudellisesti
Aika kallis. Mutta tämä video olikin varma tässä. Tulen jatkossakin tekemään kuvaamaan treenejä jonkun verran. Semmoisia nopeita pätkiä. No silloin kun mä teen jotain semmoista parempia nostoja tai jossa on jonkun verrankin painoja. Semmoisia turhia kevyttreenejä ehkä niin paljon viitti kuvata. Joo. Sitä halusin sanoa, että varsinkin siinä GNM-ravintolatestikanavalla sinne ihmiset laittaa välillä meille superkiitoksia ja semmoisia lahjoituksia, niin isot kiitokset siitä. Mutta mä mieluummin ottaisin ne sinne johonkin vaikka MobilePaylle, että jos te lähetätte mulle meille niitä superkiitoksia, niin sieltä YouTube ottaa, olisiko 30% tai 40% itselle se heti, että se kaikki raha ei tule meille perille, niin jos laitatte sen MobilePaylle esimerkiksi, niin sitten se tulee kaikki suora meille. Description osoite voin laittaa MobilePay, ja jokaisessa videossa mä voin sitten mainitse, että kuka miten paljon on lähettänyt rahaa, jos haluatte. Ei mulla paljon mitään muuta. Me nähdään taas seuraava video parissa. Se on, moi!